Ari Naumanen, onnittelut pisteestä. Sitä saatiin sitten kumminkin sellainen melko jännä peli tuohon loppuun. Joo, ehkä siinä vähän kävi mielessä jo, kun kaveri sai pari maalia, se edenneen peli, kotipeli, sama joukkuetta vasta, että silloin kaveri pääsi tasoihin vielä aika molemmin maalin takaa. Että pikkuinen saattaa mielessä käy, mutta näytettiin kuitenkin, että oli siellä pelaajat oppinut sen verran, että niin ei päästetty samaa uudestaan tapahtumaan. Muuten oli sillä ihan kyllä näpeissä. No kokonaisuutena sanot, että muuten ihan näpeissä. Sieppi sanoi toisella erätauolla, että pikkasen rupeaa pallo karkailemaan, että ei mennä pysyä siinä pelirytmissä ja moodissa kiinni, että huolimattomuutta tulee. Oliko siinä erätauolla puhetta siitä, että he jatkat, että homma on kumminkin vielä 20 kesken? Kyllä siinä oli tarkoitus, että, niin, että pelin aikana jokaisen erään parannetaan edellisestä. Että, niin, että siinä tosiaan alkoi pikku huolimattomuutta olla toisen erän aikana, mutta että ja siitä puhuttiinkin sillä erätauolla, että saadaan taas syödät kohille ja liike jalkoihin, niin saadaan ratkoa tyylikkäästi loppuun asti, että ei tarvitse turhaan antaa saumoja kaverille. No ennakkohan tämä oli teille sellainen todella iso peli ja kaikki putket katkee kyllä jossain vaiheessa ja ne voitte nyt unohtaa tuossa, kun muutama peli ollaan menty mollivoittoisesti, niin kuinka tärkeä juttu tämä on teidän joukkueelle? Tulos totta kai tärkeä piste, että niitä ei ole liikaa ollut meillä. Ja, mutta ennen kaikkea tuo, tavallaan tuo peliesitys ja yleensä tuo joukkueen kehon kieli ja semmoinen, niin oli tosi mukavan näköistä, että niin sai ylpeänä katsoa, että oli semmoinen yhtenäinen ja työtelijäs porukka ja teki kyllä hyviä hommia. Ja sillä niin tämmöisellä niin pitäisi jatkaa seuraavakin peleihin, niin pisteitä pitäisi tulla enemmänkin. Ja varmasti lämmittää päävalmentajan mieltä, että saadaan uusia miehiä tekemään liigamaaleja Pöyhtäriltä. Avausmaali F-liigaan. Oliko jo ennakkoa tiedossa, että kaveri on sen verran kuumassa kunnossa, että hyvin pärjää siinä Niemelä ja kumppaneiden rinnalla? Kyllä se on semmoisia näyttöjä antoi edellisessä pelissä, että niin sieltä saattaa maaleja olla luvassa. Ja kyllä niitä paikkoja tuli aikaisemminkin tämän pelin aikana. Ei ihan sattunut vielä, mutta että varmaan helpottaa nyt tämä, kun saa ensimmäisen alta pois, niin jatkossa pikkasen helpompaa taas tuo maalinteko. No, tähänhän me kaikki uskotaan, ei muuta kuin nyt sitten nauttimaan joukkueen kanssa tästä voitosta ja ajatuksia kohti seuraavia pelejä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Mikko Stefors, 60 minuuttia pelattu. Nyt ei tulosta tullut tältä reissulta. Minkälainen vaikutelma jäi omien joukkojen esityksestä? Hyvä kysymys. Mä koitin tuossa just äsken itsekin vähän niin kuin yhteen vetää ja 6-2 joo ja sanotaanko, että niin kuin ensimmäinen erä oli meillä niin kuin heikko, että 3-0 niin kuin dunkkuun se ja vielä toiseen erään päästi niin 2-5-0 asetelma, mikä ihan tee niin kuin missään nimessä, mut silti periaatteessa niin kuin pallolla niin me oltiin mun mielestä ihan hyviä tänään erityisesti niin kolmannessa erässä. Toki siellä miettii, että Olssikin varmasti niin kuin vähän otti niin kuin jalkaa pois niin kuin kaasulla. Siinä on niin kuin iskun paikka, me saatiin hyviä pallollisia. Mutta sama vahva niin kuin agenda jatkuu niin kuin sen suhteen, että niin kuin maaleja me ei niin kuin saada. Että jos me annetaan niin kuin kahteen erään niin kuin 5-0 niin kuin kaverille, niin se todennäköisyys siitä, että me tullaan niinku ohi, jos niinku peilaa niinku otantaa kookaudella niinku maalimäärien suhteen, se on todella niinku pieni. Ja ei ole kyse siitä, että meillä ei olisi niinku maalintekijöitä niinku vastaavat. Jostain syystä ei vaan niinku mene. Ehkä se kuvastaa periaatteessa niinku koko kautta, että kun se 3 pistettä ja se menestys nyt niinku meitä karttaa, se näkyy tuossa niinku maalinteossa. Siinä on pelaajille ja valmennukset pala puurtaus, miten me saadaan rentoa siihen maalintekoon, että saadaan se niinku ketsuspullo niinku auki ja kun me saadaan se jossain kohtaa auki, toivottavasti hyvissä ajoin, toivottavasti niin huomenna happeet vastaan, niin mä uskon, että sen jälkeen se lähtee niinku vyöryyn, mutta let's see, mennään eteenpäin. No niinhän se on varmasti tehtävä. Tämän illan aikana, kun tuossa katsoin, niin siinä ei oikeastaan peluutuksiakaan paljon. Se meni sillä rytmillä, millä se tuli. Että siellä ei oikein niin pystynyt. Se oli hyvin tasaista kumminkin se pelaaminen. Ja Ols iski vastaan todella ikävästi. Ja sitten kun toinen on moment, mistä saitte pienen hetken, niin sitten yhtäkkiä tulee vaan siitä, että kääntää omissa. Niin se on varmaan henkisesti porukalle aika raskasta niin lähteä työstämään hyvän jakson jälkeen. Ja sitten otatkin pallon omasta maalista. Se on erittäin raskasta ja se niin kuin fiilis on ollut aika läsnä tässä niin kuin kauden aikana. Et meillä on siinä nimenomaan, niin kuin, me päästään tosi hyvin niin kuin väillä peliin sisään ja saadaan niin kuin kaveri siltaan. Me saadaan väillä klassikin tyyppistä jengäkin jopa niin kuin siltaan, mutta ei se vaadi kuin yhden niin kuin keskialueen niin kuin missin ja liigajoukko. Että on siitä raakoa, että ne kyllä niin kuin kiittää siitä. Et viime kauden divarissa siellä tehtiin joka neljännes, nykyään tuntuu, että niin kuin joka toinen pöllähtää aina, kun sen keskialueen niin kuin virhe niin kuin tekee. Mut niin se pitää ollakin, ollaan maailman parhaimmassa liigassa ja tämä on kova koulu meille, mutta
kuten sanoin, niin kyllä se syö miestä, kun hallitaan ja kaveri tuuppaa maalin sisään, mutta ei niillä vaan voi mitään, se pitää vaan niinku kääntää. Ehkä siinä näkyy nimenomaan se kokemattomuus meidän niinku joukkueessa versus niinku muut niinku liigajengit, että siellä löytyy se niinku rutiini, miten näitä niinku pelejä hoitaa. Meillä ei sitä niinku rutiinia löydy vielä, jossain kohtaa on, sekin tulee, kun tehdään tarpeeksi duunia. No, te matkaatte nyt sitten tosiaan Äänekoskelle pikkuhuilille ja siitä sitten huomenna Happeen kimppuun. Jotain asioita näistäkin täytyy ottaa matkalle mukaan, niin mikä on se viesti, mikä sä tuonne koppiin nyt jätkelle vielä mennät sanoa, että mitä otettiin oppia tästä reissusta ja pystytään sitten oikein kunnolla haastaa Happeen? Meillä on tässä isosti niin kuin keväällä niin kuin vahva teema hakea niin kuin kasvutarinaa, koska nyt jos miettii ihan todennäköisyyksiä, todennäköisesti ollaan sitten niin kuin siellä niin divarikaisuus niin keväällä. Meillä on kasvutarina niin kuin hakusessa ja heti huomenna päästään niin kuin iskeä niin kuin Happeet vastaan, mutta tässä on tärkein nyt se, että et niinku tässä on 2 kuukauden stintti vielä jäljellä, kautta niinku jäljellä, ei ole pitkä niinku aika enää, nyt periaatteessa niinku ei saa vaan niinku lannistua. Pitää vaan niellä tämä tappio tänään, heti huomenna aamulla, kun sitä kaurapuuroa syödään, niin fokus Happeeseen ja lähdetään 3 pistettä niinku hakemaan, mutta ei sekä mikään niinku salaisuus ole, että Happeen hirviöteatterissa, niin ei se mikään helppo palla, ei mitään meitä, että lähdetään haastamaan. Joo, ja kun on hirvirytkettä vaan sitten vastapalloon, niin sillähän se on sitten homma hoidettu. Just näin. Ei muuta kuin tsemppiä huomiseen peliin ja kiitoksia tästä illasta. Jes, kiitos.